Petri Peltoniemi, Golfliiton toiminnanjohtaja. Aurinko paistaa ja klubilla on suuren golfkilpailun tuntua. Puitteet historian 50. Erkko-trofille ovat aika kohdallaan vai kuinka? Ehdottomasti. Nyt meillä on todellakin kyllä niin sanotusti säidehaltijalta apu ja kenttä on myöskin todella upeassa kunnossa ja arvoisessaan kunnossa, että voidaan järjestää tosiaan tämä historiallinen 50. Erkko-trofi. Että erinomaiset olosuhteet hienolle kilpailu tällä viikolla. Niin, tällä kilpailulla on pitkä ja kunniakas historia. Minkälainen asema Erkko-trofilla tänä päivänä on suomalaisessa kilpagolfissa? No, kyllä sillä on edelleenkin erittäin merkittävä asema. Meillä on tietysti golf on muuttunut koko ajan kansainvälisemmäksi ja meillä on Suomessa järjestää useita kansainvälisiä kilpailuja niin junioreille kuin sitten ammattilaisillekin, mutta Erkko-trofi on kuitenkin se ensimmäinen kansainvälinen kilpailu Suomessa ja täällä on kuitenkin tälläkin viikolla useita eri kansallisuuksia, parhaita amatöörejä Euroopasta ympäri maailmaa kilpailemassa suomalaisia vastaan, mikä antaa meidän suomalaisille kilpapelaajille mahdollisuuden testata taitojaan ja kykyjään myöskin muita kuin kotimaisia pelaajia vastaan. Siinä mielessä mä näen tällä edelleenkin erittäin suuren arvon ja tilauksen. Jos tehdään pientä vertailua, niin miten itse asemoisit Erkko-trofin Suomessa järjestettävien huippuamatöörikisojen kartalle? No kyllä amatöörikisoissa tämä on tietenkin niin kuin ylintä kastia. Sitten meillä on lyöntipeli SM-kisat ja Erkko, nämä tietysti jos oikein tarkkoja ollaan, niin nämähän onkin oikeastaan ainoat varsinaisesti pelkästään amatööreille järjestettävät kilpailut. Että Suomessa järjestettävä Finnish Tour on kuitenkin avoin myöskin ammattilaisille, mikä tietysti parantaa sen kilpailukiertueen kilpailuiden tasoa ja kilpailujen fieldiä, mutta siinä mielessä tämä Erkko-trofi on todella puolustaa asemaansa myöskin senkin takia, että täällä on parhaat suomalaiset amatöörit ja heitä on sitten myöskin kansainväliset kilpailijat kirittämässä. Olet itse nähnyt työsi puitteissa suuren määrän suuria golfkilpailuja, mitä monenlaisimmissa ympäristöissä. Kuinka usein huippupelaajat pääsevät mittelemään paremmuudesta näin keskeisellä sijainnilla aivan suurkaupungin ytimessä? No se on kyllä totta, että hyvin harvoin, että aika usein kentät sijaitsee jopa kahdenkin tunnin päästä kaupungin keskustassa, että kilpailu kerrotaan pidettävä jossakin kaupungissa, mutta todellisuudessa itse kentälle on pitkästikin matkaa. Että tämä on todella poikkeuksellista ja mahdollistaa niin paitsi pelaajille, mutta myöskin yleisölle tulemisen paikan päälle. Että tervetuloa näissä oloissa, kyllä kannattaa tulla katsomaan kilpailua tänä viikonloppuna. Keltä odotat menestystä tänä vuonna niin miesten kuin naistenkin puolella? No sanotaan nyt, että tietysti naisten puolella näyttää olevan, niin kuin nyt kun eka päivää mennään, niin siellä on aika tasasta, että on moniakin, jotka voi pärjätä, että ehkä vaikea nostaa sieltä tiettyä suosikkia. Miesten puolella kilpailu on tietysti vielä niin nuori, että vielä tuloksia on paljon nähtävissä, mutta tietysti Lauri Ruuskalta odotan menestystä, että Lauri oli kuitenkin SM-kisoissa lähes hämmästyttävä ylivoimainen ja lyö palloa niin pitkälle, että jo pelkästään niitä lyöntejä kannattaa tulla katsomaan. Ja kun katsoo kuitenkin tämän niin kuin Erkko-trofin aiempien vuosien voittajalistaa, niin sieltä löytyy nimiä, jotka tällä hetkelläkin pelaavat Eurooppa-tourilla ja maailman huipulla. Tämä vaikka on amatöörikilpailu, niin voi jo varmuudella sanoa, että täällä on tänäänkin tällä viikonloppuna pelaajia, joita tullaan jatkossa näkemään sitten ammattilaiskentille ja huippugolfareita parhaita maailman huipulla. Että senkin takia edelleen painotan, kannattaa tulla taliin katsomaan Erkko-trofia tällä viikolla.